Meillä asuu minä, mun mies ja sitten meidän lapsi ja kaksi meidän koiraa. Ja me ollaan vuokralla avainasunnoilla. Varmasti se vuokra-asunnon helppous on, että kun elämäntilanteet muuttuu ja ei tiedä tulevaisuudesta, niin kumminkin se helpottaa sitten. Ei tarvitse lähteä vaikka myymään omaa, jos ostaa sen ennemmin oman kuin asuisi vuokralla. Me tykätään olla vuokralla. Tämä asunto on uusi. Me päästiin ekan kerran katsomaan tätä vielä rakennusvaiheessa ja 4 viikkoa sitten päästiin muuttamaan. Kaikki on uutta, pinnat on puhtaat, keittiössä on oikeasti mietitty toiminnallisuutta ja kokonaisuutena tämä on hyvin viimeistelty. Me tykätään kivistä siitä, että on helpot liikkumismahdollisuudet ja ennen kaikkea se, että meidän lapsella on koulu vieressä, mikä on todella hyvä koulu, missä hän tykkää olla. Ja tässä on kuitenkin hyvät ulkoilumahdollisuudet koirien kanssa, niin päästään sitten helposti myös metsään. Meidän perhe on semmoinen, että me eletään aika tunteella. Me tultiin ekan kerran katsomaan tätä ja tämä tuntui kodilta. Me tiedettiin siinä kohtaa heti, että me halutaan muuttaa tänne. Ja sitten se, että avainasunnoilla oli asiakaspalvelijat, jotka oli tosi palvelualttiita ja ystävällisiä, niin me tiedettiin, että päätös on oikea ja meidän perhe tulee muuttamaan. Meidän kokemus avainasunnoista on pelkästään positiivinen. Vuokravakuus oli tosi pieni, eli se oli vain ainoastaan 250 euroa. Samantien kun ilmoitettiin kiinnostuminen, niin he otti meihin yhteyttä. Heillä oli ystävällinen asenne, palvelualttius oli ihan huipussaan.